Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Tässä mietin tätä, miten paljon se hämää ihmisiä tämä, kun on keksitty ruveta käyttämään näitä asiantuntijoita, jotka siis on monesti yliopistokoulutuksen saaneet näitä woke cancel ideologian läpikäyneitä ihmisiä. Osa on jopa ehkä ollut vastahakoisesti, mutta kuitenkin ovat omaksuneet niitä arvoja ja näkemyksiä, joita minullekin on tarjottu näiden muutamien faktantarkistajien toimesta, jotka nyt on sitten kadonneet pääasiassa sen jälkeen, kun mä laitoin tärkeät videotodisteet. Mutta siis kysymys on siitä, että meidän pitäisi tajuta, että ottaa huomioon Yhdysvalloissa, tämä on jo aika lailla tajuttu, että näissä konservatiivisissa piireissä, että siis tiede, niin se on näissä luonnontieteissä on tiedettä ja näin poispäin. Mutta mitä enemmän mennään tämmöisiin humanistisiin tieteisiin, sen enemmän siinä on enemmänkin kysymys mielipiteistä ja politiikasta. Eli jos ei ole puolueetonta, niin kuin nyt yliopistoissa ei enää oikeastaan ole, on joitakin tämmöisiä konservatiivisia yliopistoja, jotka on niin kuin säilyttäneet tämän perinteisen, koska nyt tässä uudessa ideologiassa ei ole tarkoituskaan olla tiedepuolueetonta, vaan siinä selitetään, että saa olla niin puolueellista kuin ikinä, koska silloin on semmoinen näkökulma. Tutkitaan tietystä näkökulmasta ja sitä näkökulmasta katsoen se on ok. Ja sitten ne sanovat, että jotkut toiset saa tehdä toisesta näkökulmasta. Eli tästä vihervasemmiston näkökulmasta, mutta kun sitä toisesta tehtäviä väitöskirjoja tai muita ei hyväksytä. Ainakaan näissä kulttuurimarksilaisuuden läpikäymissä yliopistoissa. Ei siellä hyväksytä. Se koko woke cancel ja sitten tämä turvallinen tila, sehän on ihan tyypillistä diktatuuria. Että ei saa erilaisia näkemyksiä esittää. Ja nyt kun tämä tieteen varjolla ruvetaan esittämään, niin eihän se ole mitään tiedettä, se on politiikkaa. Ja sen takia, jos otettaisiin asiantuntijoita oikeasti, niin sen näkisi siitä, että lähes kaikissa pääkysymyksissä, mitä tulee yhteiskuntaan, tulisi variaatiota. He olisivat selvästi eri mieltä, koska silloin on nämä poliittiset ja muut näkökulmat tulee mukaan, jos otettaisiin sellaisia ihmisiä, jotka ovat oikeasti tutkijoita, mutta eri mieltä. Mutta nyt ei tehdä se. Turvallinen tila on, että kutsutaan vain tietyn tyyppisiä niin sanottuja asiantuntijoita. Ja tämä on Yhdysvalloissa keksitty tämä koko homma ja se lähti siitä, että kun yleensä on, tiedätte, tämmöisen tieteellinen sosialismi. No se tavallaan se sosialismi nyt on uponnut ajat sitten pois, että se on todettu, että se sosialismin lururanko ei oikein kestä yhtään mitään tarkastelua. Niin sitten on lähdetty siis siltä, että on tämän sosialismin periaate vaan käännetty päälailleen. Kun sosialismissa oli yhteisöllisyys, niin nyt tämä yhteisöllisyys on sitä, että yksilöt saavat päättää ihan mitä haluavat ja rikkoa kaikkia yhteisön sääntöjä. Ja sitten ne yksilöt, jotka ovat perinteisellä kannalla, niin he eivät saisi ääntänsä edes kuuluviin. Ja nyt kun on keksitty, että joku termillä asiantuntija antaa lausunnon, niin se on erittäin vaikea erityisesti suomalaisille, koska meille on opetettu se, ihan suurin piirtein äidin maidossa, että jos on asiantuntija, niin sitä pitää kuunnella. Ja että se asiantuntija on niin pääsääntöisesti oikeassa. Ja nyt jos asiantuntija valitaan sopivasti ja antaa sopivaa lausuntoja, vaikka ajatelkaa, että asiantuntija voi sanoa, että Trump valehtelee tai että se on ihan hölmö. Mutta sama asiantuntija ei voi sanoa, että Harris valehtelee ja Harris on hölmö tai jotakin muuta. Vaan nämä asiantuntijat on valittu sillä lailla, että ne on vain yhtä näkökulmaa edustaa. Ja se on justiinsa tämän epädemokraattisen puolen, mutta sehän on ymmärrettävää, koska se koko yliopisto
juttu on nyt heidän käsissään. Mutta ajatelkaapas nyt, mihin sillä pyritään. Sillähän tapetaan kansalaiskeskustelu ja ylipäänsä ihmisten mahdollisuus vaikuttaa yhtään mihinkään. Koska jos asiantuntija sanoo näin, niin vaikeahan sitä tavallisen ihmisen on saada uskottavuutta, että hän on tätä mieltä. Ja kuitenkin loppujen lopuksi on politiikassa, ne on mielipiteitä, näkemyksiä, uskomuksia. Ja se tosiasiahan on vaan sitten sitä, että mikä on toteutuu, niin se on tosiasia. Kaikkia lupauksia voi olla. Harris voi luvata ihan mitä vaan, mutta hän ei ole toteuttanut vielä yhtään mitään. Ja sitten se on uskon varassa, että toteuttaako hän jotain hyvää tai huonoa. Mutta Trump esimerkiksi on ollut jo 4 vuotta presidenttinä. Se on niin kuin aika lailla selvää, että hänellä on meriittiä, joka viittaa siihen, että hän asiat osaa hoitaa. Ja lisäksi hänellä on nyt huippuporukka, jonka kanssa hän lähtee sitten suunnittelemaan ja toteuttamaan asioita. Mutta siis tämä koko rakennelma, tämähän johtaa täydelliseen diktatuuriin, ihan niin kuin jossain sosialismissa. Siellähän juuri kehitettiin tätä, että on tieteellinen sosialismi ja sitten näissä yliopistoissa ja niin sanotut asiantuntijat kertoi, miten pitää tehdä. Niinhän se on Kiinassakin ja Pohjois-Koreassa. Sen johdon alaisuudessa olevat asiantuntijat ja tavallisella ihmisellä ei ole sitten minkäänlaista merkitystä hänen näkemyksilleen. Hänestä tehdään vaan vaalikarjaa, jonka te olette nähneet, kun katsotte näitä sosiaalisen median kommentteja, niin ne kopioi suoraan tosiaan jostain Yleltä tai Päivälehdestä ja uskoo sellaisenaan. Siis ettei niinku tuu mieleenkään, ettei voi olla mahdollista, että olisi vain yksi tämmöinen todellisuus. Ja että se todellisuus olisi noin yksipuolinen. Että joku Harris tai epädemokraattinen puolue on vaan hyvää ja republikaanit on aina pahoja ja Trump on joku mörkö. Kyllä varmasti on niin, että Trumpissa on hyviä puolia, mutta hänessä on myöskin huonoja puolia. Harrisissa on hyviä puolia ja huonoja puolia. Kaikissa on näin. Kysymys on, että mitkä ominaisuudet pääsee ratkaisevasti valtaan. Ja mitkä ominaisuudet on olla toteuttaa jotakin hyviä asioita. On aivan eri asia olla valtio, johtaja ja hallita niin sotilasasioita kuin taloudellisia asioita, ulkopolitiikan asioita, neuvotteluasioita, kaikkia sellaisia. Siihen yleensä on hyötyä, että on ikää ja kokemusta. Sitä varten ennen vanhaa aika iäkkäitäkin ihmisiä oli päättävissä asioissa ja monesti se rauhoittikin tilanteita. Nuoret on aina innokkaita tekemään ja välillä tehdään sitten niin sanotusti sutta ja sekundaa, kun on enemmän intoa tehdä kuin viisautta. Ja me ollaan nyt jotenkin ajauduttu tämmöiseen viisaudesta johonkin jo äärimmäiseen siihen, että ollaan niin kuin törmäyskurssilla. Ja välinpitämättömyyteen ydinperheistä, elämän perusasioista, rakenteista ja diplomatiasta ja rauhan aatteesta. On se kyllä kumma, että sitä rauhan aatetta ei nyt tunnu olevan tässä vihervasemmistossa ollenkaan. Ja se, että me ollaan niin kuin ajauduttu siihen Suomessa, että meillä on ihan johtavia poliitikkoja, presidenttiä ja näin, jotka tosiaan eivät enää edusta ollenkaan perinteisiä arvoja tai ei ainakaan tuu niitä esille. Tämähän on, tuli esille tässä avauksessa, missä olympialaiset avattiin, jossa rienattiin kristinuskon keskeisiä näkemyksiä. Niin kuin se nyt sitten parantaisi ihmisten elämää jotenkin, jos pilkataan kristinuskon keskeisiä uskon kohtia. Ja tämä Taviohan ministeri puuttui siihen ja hyvin asiallisen kommentin sanoi, että se ei edusta olympia-aatetta eikä urheilujen millään lailla tällainen kristinuskon pilkkaaminen ja
tämmöisten perinteisten arvojen pilkkaaminen. Siis sehän ei ne kristinuskosta ole kiinnostunut, vaan perinteisten arvojen pilkkaamiseen, koska se syy on se, että kristinuskossa on kirjallinen dokumentti, ei Vanha testamentti ja Uusi testamentti, jotenka siellä on selkeästi jo monia kysymyksiä otettu kantaa. Ja näin ollen, jos siinä Raamatussa pysytään, on selkeät pohjat näille moraaliseettisille säännöille. Ja ne on olleet länsimaisen yhteiskunnan perusta alun perin. Ja näin ollen, kun niistä periaatteista luovutaan, niistä on luopuneet nämä kirkotkin kyllä aikanaan, mutta kuitenkin se on vaikuttanut siellä taustalla yhteiskunnassa. Ja nyt kun näitä arvoja lyödään alaspäin, niin ei sitä mitään hyvää seuraa. Ei sillä mitään niin kuin... No nyt te sitten yrittivät selittää sitä, että se olympialiikkeen osuus siinä oli ihan ok, mutta sitten oli nämä lisukkeet, jotka oli tällaisia. Sari Essayta pantiin sitten niin kuin kovaan paikkaan ja hän yritti siinä sitten luovia, koska hän on olympiakomitean jäsenkin. Joka tapauksessa niin meidän presidentti Stubb oli vaan tyytyväinen kaikkeen. Siis Stubb on hyvin pitkälti profiloitunut tähän epädemokraattiseen puolueeseen ja hyvin lähellä tätä, enemmänkin tätä Kamala Harrisia, siis niin kuin ideologisesti. Ja hän tietysti pyrkii peittämään joissakin kysymyksessä. Hän varmasti ei ole niin äärilinjoilla, mutta tämä harhautus oli mahdollista, että mäkään en sitä niin kuin heti tajunnut. Että koska presidentin hän ei tarvitse olla, vaikka kokoomuksen kautta hänet valittiin, niin hän ei tarvitse olla yhtään konservatiivi. Hän voi olla vaikka mikä ääriliberaali, koska vanhasta on ajateltu, että presidentin pitäisi olla politiikan ulkopuolella. Mutta sehän on juuri politiikkaan sotkeutumista. Lähes kaikki Stubbin lausunnot ovat olleet kuitenkin sellaisia, että ne on olleet tälle liberaali vihervasemmisto ideologian mukaisia. En mä vielä löytänyt juuri mitään lausuntoja, jotka olisi poikkeavasta. Tietysti hän on ollut pakko sanoa sen, että Trump hoiti paljon positiivisemmin kuin epäiltiin NATO-suhteet ja tämmöiset. No, kun se on tosiasia ja hän tajuaa sen, että jos Trumpista tulee presidentti ja hän on nyt Stubb Suomen presidentti ja jos hän on jo kaiken mahdollisen negatiivisen työntänyt Trumpin päälle, niin hän ei ole oikein uskottava sitten oikein missään päin. Mutta se, että tosiaan Niinistö oli kuitenkin tietyllä lailla nöyrä otteissaan, mutta Stubbilta tuntuu puuttuvan sellainen nöyryys. Ja se varmaan karisee häneltä, sanotaan näin, että kun tulee valtaa, niin ihmisen todellinen luonne yleensä paljastuu. Ja kun ajatellaan, minkälaisia lausuntoja hän niin kuin antaa, ei ole tietoakaan mistään diplomatiasta, eikä meillä ole mitään tietoa, että Stubbilla olisi mitään diplomaatin koulutusta tai ajatusmallia. Silti mä pidän häntä kyllä parempana vaihtoehtona kuin Haavistoa, mutta joka tapauksessa niin me olemme hankalassa tilanteessa, eli Suomesta ei oikeastaan ole kuin kristillisdemokraatit ja perussuomalaiset, jotka kannattavat jossain määrin näitä perusarvoja. Heidänkin molempien joukossa on myöskin ihmisiä, jotka on jo antamassa periksi. Ja tästä nyt on kysymys, että Yhdysvalloissa on niin paljon herätyskristittyjä, jotka on siis ihan aidosti kristittyjä, niin heidän keskuudessaan vielä on näitä perusarvoja ja he levittävät. Jos siellä on 70 miljoonaa herätyskristittyä kaiken kaikkiaan, niin sillä on suuri vaikutus yhteiskuntaan. Ja sen takia siellä ollaan niin kuin tämä kuuluisa laulu, että on viimeinen taisto. Tämä on taisto viimeinen ja niin poispäin. Niin molemmin puolin nämä vihervasemmistoamerikkalainen Harrisin tämä ääri, hän edustaa sitä ääri, siis hän edustaa 15% Amerikan kansasta. Harris on tätä ääriradikaalia siipeä,
mitä tahansa hän muuta yrittää esittää, niin se näkee hänen senaattori käyttäytymisistään, lausunnoistaan aikaisemminkin. Ja heille tässä on kysymys sitten todellakin tämän vallankumouksen tai homman jatkumisesta. He puhuvat pelastamisesta. Mutta kun ei se mihinkään hyvää johda, se johtaa täydelliseen kaaokseen. Ja he pelkäävätkin, että se on johtamassa kaaokseen. Kyllä itsekin tajuavat, että jos ydinperheet hajoaa, huumeet, kaikki perusongelmat aina vaan pahenee, niin kyllähän ne on ihan vakavia asioita. Kyllä he sen tietävät. Mutta sen takia he haluavatkin sitä valtaa, että ei tulisi vastavoimaa. He haluavat kanseloida. Kaikki eri lailla ajattelevat ja sanoo wow, wow, niille, jotka edustavat tätä heidän ideologiaansa. Ja nyt se heidän kannaltaan se on, Trump on todellinen uhka, koska hän ei vaan puhu, vaan hän myöskin pystyy toimimaan. Ja hän pystyy palauttamaan niitä perusarvoja, jotka on ihmisen luontaisesti ymmärtävät, että näitähän pitäisi olla rakennettuna. Ja se, että se rauhoittaa koko maailmaa, jos palautetaan vähäkään näitä perusarvoja, koska muualla maailmassa yleisesti ne on olemassa vielä. Niin Kiinassa kuin Venäjälläkin ja monella muulla maalla kaikista niiden itsekkyydestä huolimatta. Mutta tämä on sitten taas Trumpin joukoissa. On kysymys vasta vallankumouksesta, siitä, että ryhdytään palauttamaan perusasioita. Ja ongelma on nyt se, että nuoriso, ei Trumpin ikäluokka, ei ole mihinkään kulttuurimarksilaisuuteen kasvatettu, ei koululaitoksessa muussa. Amerikassa siis julkinen koululaitos on täysin kulttuurimarksilaisten pääsääntöisesti käsissä ainakin demokraattien hallitsemilla alueilla. Näin ollen kysymys on siitä, että nuoriso on aika lailla aivopesty, niin kuin Suomessakin, tällaiseen kulttuurimarksilaiseen ajattelumalliin. Ja se juuri aiheuttaa näitä ongelmia. Esimerkiksi, että ei ehkäisystä väliä, kun tehdään abortti. Abortista on tullut uusi ehkäisyväline. Ja muutakin, siis tämä koko viitekehys, joka siellä on olemassa, niin perustuu juuri siihen, että jokainen tekee, mitä häntä huvittaa. Mutta todellisuudessa elämähän pitää olla niin, että on elämässä tietyt rajat, mitä tehdään. Ja tämä on nyt semmoinen suuri kysymys. Ja kamppailu on siis ideologinen, eikä vaan joku henkilökohtainen. Mutta sen takia tästä tehdään henkilökohtainen, koska halutaan tehdä sitten niin. No niin, nyt siellä koirat, siellä tuli tämän Harrisin kannattajakoira ja Trumpin kannattajakoira ja kova meteli seuraa, niin kuin kuulette. Se toi ristiriita on niin suuri, että toi vihamielisyys on äärettömän kova. Ja se, että miten sitä voidaan sitten sovitella. Siinä tulee puremia ja hyökkäyksiä. Mutta ihmiset ja koirat eroavat siinä, että koirat yleensä pystyy sitten käytännössä, kun uhki tai näin, niin yleensä hyvin usein sopimaan. Ihmisillä se on, ja koira näyttää tunteensa aidosti, taas sitten ihmiset peittelee ja näin poispäin. Kiitos teille ja tilatkaa kanava, kommentoikaa, yläpeukkua voi näyttää ja hyvät ystävät, levittäkää tätäkin videota. Jossa taustalla on nyt hienot koirat, jotka käyvät tämmöisiä koiraneuvotteluja. Kiitos teille. Hei hei.